Pitkänen oli vuosia sitten Etelä-Pohjanmaan rohkein, urhein ja nopein poliisi. Simi Huhtala puolestaan oli vuosia sitten Etelä-Pohjanmaan yksi pahamaineisimmista rikollisista. Miten nämä kaksi henkilöä, poliisi ja rosvo, voivat pääsiäisenä 2018 istua ystävinä saman pöydän ääreen? Minä olen Niina Männistö ja aion ottaa selvää, kuinka Jeesus muutti näiden kahden ihmisen elämän. Tule paikalle Alajärven koulukeskukseen pääsiäisenä 31. päivä maaliskuuta kello 19. Niina Männistö talkshowssa minun lisäkseni mukana entinen poliisi, nykyinen pastori Ville Pitkänen sekä entinen rikollinen, nykyinen pastori Simi Huhtala.